juutalaisuudessa ja monissa muissa tässä itämaisissa uskonnoissa nojataan aika voimakkaasti semmoiseen ajatukseen, että tulee irtautua haluamisesta. Eli haluaminen itsessään on iso ongelma ja kaikki kärsimys johtuu siitä, että ihmisellä on erinäköisiä haluja ja tarpeita ja ne asettaa standardit, joista poikkeaminen sitten johtaa kärsimykseen. Tämähän on hirveän erilainen ajattelutapa kuin mikä on monilla, eli on aika luontevaa jotenkin ainakin itselleni ajatella, että meillä on elämässä kärsimystä sen takia, että meille tapahtuu jotain asioita, jotka on ulkoisia, eli on erilaisia ärsykkeitä, ja nämä ärsykkeet sitten saattavat aiheuttaa ongelmia. Jolloin se meidän haluaminen ei tavallaan ole sellainen samanlainen sisäinen ongelma ja sisäinen virhe, vaan se on jokin jännite, joka on oleellisesti ihmisen ulkopuolinen. Muuten on kyllä ihan kiinnostavaa ajatella sitä, että jotenkin tämmöinen buddhalainen ajattelutapa vähän sopii melkein joihinkin omiin näkemyksiin siinä mielessä, että mullekin kärsimys on aika monesti syy sille, että minkä takia meillä on tavoitteita ja muuta, eli meillä on intentioita sen takia, että jonkinnäköiset tilanteet on erittäin tarpeellisia, että me kuollaan, jos me ei tehdä jollain tavalla, ja sitten evoluutio on opettanut meille, että älä tee noin. Ja sen vuoksi tavallaan se ajatus siitä, että kärsimys on jotenkin tosi oleellisesti sidottu kaikkiin meidän pyrintöihin, on tärkeää, koska evoluutio välittää tavallaan, no ei nyt oikeastaan kuolemasta, mutta eteenpäin pääsemisestä seuraavalle polvelle geneettisesti. Siinä on vähän semmoinen luonnonvalinnan kokoinen olento mukana, ja se nyt on tietysti silleen, että se on vähän semmoinen kreatiivisesti olkiukko, että luonnonvalinta olisi kuolemaa ja kärsimystä itsessään vaan pelkästään, koska se nohtaa tavallaan sen, että se geenien leviäminen on oikeasti se kantavampi voima, ja se on melkein silleen, että evoluutio on elämän puolella enemmän kuin, että luonnonvalinta on kuolema. Luonnonvalinta tavallaan tukee sitä, ketkä pääsee jatkamaan seuraavalle sukupolvelle. Mutta joka tapauksessa on vähän kiinnostavaa ajatella sitä, että jos tämmöinen buddhalainen ajattelu tästä motivaatiosta ja motiiveista olisi totellinen, niin sehän on vähän semmoinen outokin, koska joo, mä voisin sanoa näin, että kyllä, että meillä on riippuvuus. Ja sen ne riippuvuudet ja niistä poikkeamiset aiheuttaa meidän kärsimyksen. Ja ne riippuvuudet on mulle jopa aika isolta osalta synnynnäisiä. Mutta mitä jos puuttuu riippuvuus, niin mitä sen jälkeen olisi, että periaatteessa mikä hetkille antaa syyn, mikä sysää rikkeisiin ja kaikkea muuta. Eikä meillä ei tavallaan ole mitään impulseja toimia jollain tavalla oikeastaan siinä vaiheessa. Mikä on taas tavallaan tärkeä juttu, koska meidän motiivit tavallaan liittyy meidän heikkouksiin. Että meitä täytyy kannustaa toimia tietyllä tavalla eikä toisella tavalla sen takia, että meillä on niin sanotusti heikkouksia. Ja sit, niin kuin, jos meillä on joku jumala, niin sillähän ei tietysti sitten tämmösiä ongelmia ole. Joka tavallaan kysymys on siitä, että miten meillä voi olla joku rakastava tai
moraalinen tai johonkin motivoitunut tai ylipäätään mitään tunteva kaveri, jos sille ei kerran ole mitään riippuvuuksia. Semmosia voi olla ilosta mietiskellä.